Erotellaan MC Tunopojista. Mikko L. Jyväskylän Mikko edustaa tyylillä. Biitit on siippeleet ja räpit pysyy rappina. Enemmän piiloon kaupunki Jyväskylän Mikko edustaa tyylillä. Biitit on siippeleet ja räpit pysyy rappina. Enemmän piiloon kaupunki Jyväskylän. Puhut swagista, mut tääl sitä emoni lausuma ala. Räppiäville se on haukkuma sana. Teinit tuo aito pää backpackereita. Soittaa vanhoin rap-anthemeitä eikä trap-bangereita. Et lejuja hintaviiva, kirppari flanuja. Iltasi heppuja spittaa prima freestyle kadulla. Et jo väitte äkkinäisen radikaali. Jos tote, että JKL on Suomen räppipäiden kapitaali. Mahdotonta pitää näin monta räppäriä kurissa. Open mic's väijylaumallinen nälkäsi susia. On jo odotettavaa, et joku nolo servataan. Täynnä koko mesta ja mikki on jonotettavaa. Elä kehtakaan kehää pätlää. Lepää jätkä, sudet syö sut elävältä, kunnes ei oo enää nälkä. Täällä tehdään tätä. Kovimmat riimit elijät, biitin tekijät. Jyväskylä elä jäbä biiti selittää. Jyväskylän Mikko edustaa tyylillä. Biitit on siippeleet ja räpit pysyy rappina. Enemmän piiloon kaupunki Jyväskylän. Siellä missä koti on, halus DDR-pokit on. Kortepohja mielentilasi, Sossia Johnny Bro. Muistatko Domino? No enpä minäkään, ei ollu ikä, mut place to beat viiltävä ikävä. Pitää kiittää paikan pitäjää, Warren G. Se soitti kaiken putangin anthemista aakkeli. Sit lavalle asteli kakkaavat gangsterit. Ne veti kovemmin kuin parhaatkaan magneetit. Jyväskylän pankkipäivät Virtus otti vahvempi. Are ja Chris on joka levyn kovin tandemi. Edustetaan aiko, jolloin MC teki raitoin. Ne pysy baareissa eikä baareissa revi paitoin. Näin on tää vieläkin, eikä tää ole raskasta. Korstoraatio sippa Hennessy sun Opel Astrassa. Jos tarvi biitin mahtava, meillä on Ruben ja Rehti Veijan Kala ja Paska naama Suomen tuleva premiere. Jyväskylän Mikko edustaa tyylillä. Biitit on siippeleet ja räpit pysyy rappina. Enemmän piiloon kaupunki Jyväskylän. Asia etenee, Pohjas, asia etenee, Vellamossa, asia etenee, SSE, asia etenee. JKL. Suomi rap on parhaimmillaan. Sanovat monet ne on kahjoja. Ei räppäreillä lahjoja ole, tarkoita tolle. En mä taju mitä kaikki ne luulee. Tekotaide on paikannut punchlineien puutteen. MC on peräs puolesta, läppä taivu vammasi. SSC herää kuolleista tuomaan taidon takasi. Suomen kovimmat mut ilman massia edelleen. Vitut siitä, silti asia etenee.